katsojat. Tervetuloa tämmöiseen Kuka pysyy pisimpään hevosen selässä -kilpailuun. Jukan pitäisi tulla kohta tänne korin kanssa. Juu, mun piti tehdä jotain random lappusia, niin mihin mä nää laitan? Tiputa vaan siihen. Okei, heippa. Joo, ja no Karen, eli Karneval, ei ole siis käytössä, koska hänellä on vieläkin hankosidevamma. Mutta kilpailijana toimii Sara. Moro. Kilpailijana, totta. Jenni. Hei. Oliko se... No joku random tyttö, kenellä on keltaiset hiukset. Edelleenkin mä oon Kati. Ja oliko se Iina? Terve! Sä muistat mun nimen. Moikka! Joo, ja mennään suoraan arvonnan pariin. Noin, ja ekaksi tulee hakemaan... se taisi olla Iina. Kenet sä sait? Mä sain Kalypson. Kalypson? Se on mun hevonen! Mä voin tulla seuraavaksi. Nyt siis minkäs tuolta otan? Mä sain Bobin. Hei! Come on! Voinko mennä varustaa sitä? Eli sit voi mennä heti varustaa. Oi juma, yes. Come on, no mä otan sit täältä. Seuraavaksi. Kati, sori, sä saat olla viimeinen. Oh my god, mä sain Krissen. Mitä? Onks Krisse tässä? No ymmärrän. No tietty se on tässä. No mikäs mulle tulee? Mä sain lakritsin. Mitä? Onks lakritsikin siinä? No tiedätkö se on? Varmaan. Ui juma, mä menen varustaa senkin. Noin, ja hevoset on arvottu. Ja nyt mennään videon pariin. Ja sit mentiin. Noniin, ja sit mennään. Sitten selkää. No niin, ja sit mennään. Pitikö meidän mennä tästä samanaikaisesti? Koska mä menin jo. Mistä siitä. Ja sitten selkää. Niin. Ja sit mentiin. Noin, ja nyt kun kaikki on päässyt hevosen selkään, niin voidaan aloittaa ensimmäinen haaste. Ja ensimmäisenä haasteena on pujottelu. Minne meidän pitää mennä? Jää vaan siihen. Okei. Oi Kalypso on ihan tyhmä hevonen. Ei se ole sen vika, vaan sä oot huono ratsastaja. Nonni, menipä hyvin. No voi vitsi, Bob on niin iso. Siis mua niin ärsyttää, naurattaa. Kun tuossa oli noin viimeiset pujottelujutut, niin Bob vaan astui niitten yli. Siis tää ei mun mielestä reiluu. Tää on ihan tyhmää. Kun siis, miksi meidän omia hevosia pitää olla tässä? Miksi tässä ei voi olla vaikka jotain, mikä ei ole meidän? Esimerkiksi Viivi, tai Luna, tai Trio. Joo, vaikka. No mitä vitsiä? Trio on mun hevonen, niin ei kyllä varmana tulisi tähän sitten. Itse asiassa, oliko se muuten arvonnassa? Kyllä se taisi kyllä mun mielestä olla arvonnassa. Joo, mä tein kaikista tän tallin hevosista sitten, eli siellä oli mukana paitsi Karneval, eli Karen. Siellä oli Luna, Nikolas, Viivi ja sitten Trio ja Frida ja sen sellaiset, mutta te vaan arvoitte itsellenne nuo. Okei, no mut mun vuoro. Hyvä lakritsi. Yes! Ihan oikeesti. Tää on tyhmää.
niinku, mä inhoon Kalypsoa, tää on ihan tyhmää. Mä oon niinku, no, mä en halua ottaa mitään pois, vaan mitä tässä nyt pitää ottaa pois niinku? Joo, eli siis suitset pitää ottaa pois, ne ketkä ei saanut rataa vedettyä. Mut eiks niin, että mä sain vedettyä sen? Joo, kyllä sinä tietty sait sen Eli vedettyä. Lakritsilta ei tarvii ottaa suitsia pois. Elikkä Bob ja Kalypso, ottakaa suitset pois. Tää on ihan tyhmä peli. Onneksi Bob on siis niin kiltti, että mä saan sen harjastakin, jos mä meinaan tippua. Ja joo, Bob on ollut joskus mun, mutta ei oo enää. Siis mä teen vessatauon niinku nyt. Ai niin, eikö tässä ollut 3 vessataukoa? Joo, oli 3 vessataukoa. Ja sit jossain kohtaa tuli jalottelu joku kilpailu, että saa mennä 5 minuutiksi vai mikä se nyt ikinä menikään. Joo. Mutta onko se seuraavaksi? Joo, mutta ne, ketkä haluaa mennä vessaan, niin voi mennä nyt vessaan. Mäkin varmaan meen. Eikö se ole vaarallista ratsasta ilman suitsia? Sinä, Iina ja Sara, ethän sinä voi ratsastaa ilman suitsia. Ole nyt Jukka hiljaa, kun meidän pitäisi nyt kuvata tämä homma. Tässä näin loppuun. Eli onks tää niinku sähän valvot, eli no, kai sitten tää on ihan sallittua. Joo, eli seuraava kilpailu on, ketä pääsee nopeiten tälle toiselle seinälle tästä, niin se saa 5 minuutin jaloittelutauon ja päättää, ketä ottaa satulan pois. Krisse, lähe Krisse! Jes, nyt on meidän voida. Jes, mene. Ei. Ja jes, eka. Ja tulin tokaks. No, tää on ihan surkea peli. Miksi miksiköhän Krisse ei lähtenyt? Se lähtee jo aina. En mä tiedä. Ok. Joo, mä päätän, että Iinalta otetaan satula pois. Ja sitten, eli mä saan 5 minuutin jaloittelutauon. Miksi aina mä? No, sori, mut... niin, mä en nyt viittis ottaa muilta satulaa pois. Miten mä edes hoidan tää? No niin, nyt mulla on satula pois. Se on siinä edelleen. No Onks se eitä sokea? ole. Jatketaan Bob. makkaa, Kalypso. No okei, sitten. Tipuit muuteskin. No siis mä niinku tipuin ihan tahalleen, mä käyn vessassa. Ei noin voi tehdä. Vai mitä, äiti? No ei sitä kyllä ehkä niinku lasketa. Tää on ihan tyhmä peli. Kalypso on ihan tyhmä hevonen. Ottakaa joku se pois. No sun pitää viedä Kalypso, se oli sulla. Minä voisin viedä. No okei, sitten. No niin, eli nyt kilpailijoiden pitäisi vetää näitä esteitä. Ja se, ketä tiputtaa yhden esteen, hänen pitää ottaa satula pois. Lähellä oli, että se olisi tippunut. Joo, no kuka menee seuraavaksi? Kati, mene vaikka sinä. Ei! Ei vitsi, mä tipuin. Ärsyttää. Ja sit vielä Sara. Ei! Bob! Tarvitse apua? Mä sain nyt tän satulan älä pois. nyt tule siihen, kun minun pitäisi laittaa nämä esteet. Okei. Nyt tässä mun takana on este. Ja kilpailijoiden pitäisi mennä se. Mä en oo koskaan vetänyt noin korkeeta. Mut Krisse on... Jenni, mene sinä vaikka eka. Okei. Mua pelottaa, mutta hyvin tää varmaan menee. Hyvin se menee. Bob ei oo sit koskaan vetänyt näin korkeat estettä. No. Hyvä, hienoa! Sä pääsit sen. Sitten on mun vuoro. Joo, ja sitten jos häviää tämän, niin sitten pitää ottaa satula pois ja laittaa toi, mikä toi nyt on? Loimi, justiinsa se. No mä tuun pois tieltä. Ei! Bob, no. Kai mä sit laitan jonkun loimen, mutta laitaks mä jonkun muun hevosen loimen, että se on vähän pieni sille? Laita vaikka Trion loimi. Okei.
Okei, nyt Sara, kun sinulla näyttäisi olevan tuo, niin nyt pitäisi mennä kyllä nukkumaan, koska minua ainakin väsyttää, niin minä menen tuosta laittamaan heppoja ja tähän jää valvontakamera katsomaan, että ketä sitten tippuu ensimmäisenä. Toki mäkin voisin katsoa, koska mulle se olisi ihan ok, kun ei mua väsytä, niin mä voin jäädä tänne, mutta jos mua alkaa väsyttää, niin mä tuun sit sisälle kans. Joo, mä ainakin haluan myös katsoa, ketä tippuu ekana. Ketä tippuu niinku silleen. Joo, mut me koska katsotaan ne on surkein tyyppejä, ketkä tippuu. Mä en oo surkea, vaan Kalypso on surkea. Se ei oo Kalypson vika. Sä et voi aina syyttää hevosta. Mitäs mä syytänkin tätä varsaa, mikä täällä tällä hetkellä juoksee vapaana? Miksi sä päästit sen vapaaksi? Hei, nyt pois sieltä. No niin, mennään. Joo, mut mä jään valvomaan. Tai. Mitä jos koira pääsisi tänne vapaaksi? Hei, no niin. Mikäs sä olit, Fiona? Tänne, tule. Ja nyt kun koira on saatu otettua pois, niin kaikki kilpailijat voisi ottaa satulan pois. Entä suitset? No, Sara, sä oot hävinnyt niin kuin ne suitset, joten suitsia ei ole pakko ottaa pois. Okei, no ei haittaa. Siis ihan oikeesti mä en edes pysy leikit täällä selässä. Ui, melkein tipuin. Mä tuun. Onneksi Bobil on niin leveä selkä, että mä pystyn nukkuu siinä. No joo, mut mä jään tänne nurkkaan nyt vahtiin. Jos mua väsyttää, niin sit mä nukaan. Ja mäkin jään. Mä otan vähän tästä esteet tonne, niin olkaa hyvä. Sä joudut nyt korjata ne pois. No en kyllä korjaa. No korjataan sitten se nyt ne pois ennen kuin tehdään mitään muuta. Elikkä siis nyt on tullut ilta ja Sara on nukahtanut. Hänen nukkumaikansa oli kyllä jo 6, vaikka kello on nytkin jo 10. Mutta siis, tytöt menevät kohta laittaa palot päälle ja mennään laittaa hevosia ja katsotaan samalla kilpailijoita niin kuin tuosta ikkunasta. Miten mä pystyn nukkuu, kun niin kuin tää Krissen selkä on niin lyhyt? No voi, älä valita. Miten itse tippuu tästä? Eiku, et se tippunut vielä. Mä voin laittaa ne valot päälle. Joo, okei. Ai mun silmät. Mitä vitsiä? Enhän mä voi nukkua. Älkää nyt laittako sitä valoa. No, älä sinä valita, kun mä en edes pysty nukkuu. No, se on sulle voi. Arvoit itse Krissen, mut Krisse on kyllä paras. No niin, mun mielestä kyllä Bob. Aha. Eipä Kalypso. Ai niin, Kalypso on sun. Ja eipä halua lakritsia. Ja toi, kuka se nyt olikaan. En muista, kun hevosia mulla on ollut niin monta. Mut nyt mä nukun. Siis tää valo ihan rikki, kun tää jotenkin liikkuu ja sit joskus tää lähtee vaan niinku randomisti pois päältä. Joo, siinä on joku häiriö ollut jo 20 vuotta. Toki mä en ole elänyt niin kauan, mutta mun vanhemmat kertoo, että siinä on paljon niinku valohäiriötä. Niin että... Hei! Joo, mä yritän korjaa ne. Mitä vitsiä? Mä sanon tolle iskälle. Jokka vitsi. Iskeä, missä sä oot? Nää pitää korjata. Hei, nyt se toimii. Ei toimikaan. No mä korjaan sen nyt. No niin, Mikäs vika siinä muuten edes on? No, sehän siis, eikö sä kuule? Eiku siis mitä? Hei hetkonen, ketä random mies siellä on? Hetkonen. Se ei ollut, oliko se mun? Hei Pekka, oliko Mitä? se sinä? Joo, oli, mutta mä enpäs ite kattoo noita lamppua, kun siinä on varmaan lamppu vähän rikki, niin mä enpäs ite kattoo sitä. Mut kun sähän oot korjaaja, voitko korjata sen? No okei, mä tuun sitten. Elikkäs niille, ketkä ei tiedä, niin mä oon siis ton Jukan kaksonen. Ja joo, mä tulin korjaa tätä lampua, mutta tää on ihan kunnossa. No ei tästä minua tarvita, minä lähden tästä pois. Mut kun se nyt sammui. Se ei toimi. No minäpäs tulen katsomaan. Ihan hyvinhän se täällä toimii. Mitä te
hyppäätte niitä valoja, kun mä yritän nukkua? Se oli mun pikku pränkki. Nyt saat selkäsaunan! Rip. Okei, mä katon nyt kellon. Tästä näin. Mä kysyin, että voiko Kati laittaa valot päälle. Ja näköjään kello on 00. Elikkä 000. En mä tiedä, mitä se sanotaan. Ja no, mä en tiedä, onko tässä kisassa enää mitään järkeä. Ja Sara vaan väsyttää ja no mä en tiedä, onko tässä mitään järkeä, niin mä varmaan luovutan. Tai no en mä luovuta, kun mä en jaksa vaan oikeesti tehdä tätä. Kati, voiko sä laittaa ne valot pois? Ok. Mut siinä pitäisi olla tällä kertaa joku PIN-koodi. Se kysyi sitä viime kerralla jo. Se on niinku joka 10. Mä voin tulla laittaa sen. Okei. Käy. Noniin. Siinä. Joo, selvä. No, mut aiot sä luovuttaa? Kysy. No edelleen Kati. Joo, tietty mä aion luovuttaa. Okei. No, luovuta sitten. Niin, aiot sä nyt luovuttaa vai et? No en mä sittenkään. No mut just sä sanoit, että mä kävin laittaa valotkin pois. No niin, mä vaan yritän nukkua tässä. Ok, mut sulla ei ole kyllä mitään mahiksia, et sori vaan. Läheksä kotiin? Mä menen kattoo teitä valvontakamerasta. Sisälle, mä kupussin sisälle. Hei hei. Joo, mut mä menen nyt. No niin, mulla ei ole kyllä mitään järkeä, mä varmaan vähän. Mitä tapahtuu? Ai! Mä hyppäsin jo pois, koska mulla ei ollut mitään järkeä tässä pelissä, kun nyt on jo keskiyö. Siis tarkoitatko sä, että mä voitin? Tarkoitan. Mä vien Krissen tarhaan. Ja mä otan Bobinkin. Mä voitin! Ole hiljaa, mut yrittää nukkua täällä tallilla. No, ihan sama. Yes! Jee, voitin. Mitä sä meluut täällä? Muut yrittää nukkua. No, sori, mut kun mä voitin. Joo, mä tajusin. Joo, mutta kun muut nukkuu. No, yhtä lailla itse aloitte kuvaa jotain videoa. Teidän pitää olla siihen valmis. Jaha. Joo, eli siis Sara voitti, no sitä oli ehkä vähän vaikea huomata, mutta Jenni ei ole täällä, koska hän tuli kipeäksi, koska hänellä oli teeppari viime yönä ja muilla oli tämmöiset kunnon vaatteet, niin hän tuli kipeäksi. Joo, ja Iinahan ei vaan halunnut tulla, koska sitä hävetti, kun se on semmonen häpeä pilkku. Nyt vitsi alas sieltä, Fiona! Lähde pois! Ja niin, sinne meni se koira. Joo, no mutta tää video varmaan alkaa olla tältä erää niin tässä. Fiona! Äiti juona loput. Äiti juona loput. Mitä joo, sori. Anteeksi, mulla jäi nyt vähän toi Fiona-homma kesken, kun siis sillähän on ruokinta-aika nytten. Joo. Ja kaikilla muillakin eläimillä, joten mun pitäisi ehkä tästä lähteä. Okei, no lähde sitten. Vitsin flexaa ja sitten se koko ajan huutaa, kun muut yrittää nukkua. Mä heitän sitä kyllä tällä. Ja tämä video alkaa olla tältä erältä tässä. Hei Jenni, eikö sä oo kipeä? Ai saa. Oho, väärä ihminen.